Luonto oli puhjennut kukkaan. Korvia hivelevä linnunlaulu kaikui metsistä ja pelloilta. Maatila vilisi uutta elämää. Karitsat, porsaat, vasikat ja varsat kirmailivat uteliaina aitauksissaan. Suvivirsi oli laulettu ja koulut loppuneet. Sakusorsa uiskenteli sisarustensa kanssa järven rannassa. Äitisorsa tarkkaili poikuettaan vähän matkan päästä. Sakulla oli 5 sisarta ja 4 veljeä. Vesi väreili poikasten sukellellessa kirkkaassa rantavedessä. Nokkapohjassa ja pyrstösulat taivasta kohden ne imuroivat järven pohjasta syötävää itselleen. Joka aamu aamiaisen aikaan ne taapersivat rantapolkua pitkin maatalon ovelle pyytämään aamiaista. Yleensä lapset odottivat sorsia kuistilla pussit täynnä kuivuneita pulla- ja leipäpaloja. Jos ketään ei näkynyt, Saku hyppäsi tomerasti kuistille ja koputti nokallaan kuistin oveen. Aamiainen tänne ja heti, se vaakkui vaativasti. Sakusorsalla oli aina kauhea nälkä. Tänäkin aamuna se voisi syödä vaikka hevosen. Lasten heitellessä pullan muruja Saku hyökkäsi aina isoimpien palojen kimppuun. Sen nokkia sihisi vihaisesti, jos joku muu sisaruksista yritti samaa palaa. Kenelläkään mulla ei voinut olla yhtä nälkä kuin sillä. Vatsapullollaan Saku tyllersi jonon viimeisenä takaisin rantaan. Aamiainen oli syöty, seuraavaksi nokka kohti naapuritilan lounasherkkuja. Poikaset kasvoivat ja vahvistuivat. Sisarukset kutsuivat Sakua pulleaksi pullasorsaksi. Vedessä se kellui kevyesti, mutta maalla sen polvet eivät enää tahtoneet kestää pullean vatsan kantamista. Eräänä iltana sorsaperhe uiskenteli tavallista reittiään koskea alas. Vesi leikki kosken kivissä, sorsien lasketellessa myötävirtaan edessä hämöttävälle suvantopaikalle. Yksi kerrallaan poikaset laskivat vesiliukumäkeä ilosta vaakkuen. Ensimmäinen sorsa uunista ulos, toinen sorsa uunista ulos, kunnes tuli Sakun vuoro. Saku sai kovimmat vauhdit. Pikaveneen tavoin se suhahti koskea alas. Kului jumps! Ja sisarukset vilkaisivat huolestuneina taakseen. Saku oli juuttunut 2 kiven väliin keskelle koskea. Se ei päässyt eteen eikä taaksepäin. Pullasorsa taitaa olla pinteessä, sisarukset huutelivat toisilleen kosken pauhinan yli. Ne päättivät jatkaa laskettelua ja auttaa Sakua paluumatkalla. Saku ei huomannut, kuinka äitisorsa tarkkaili sitä ison kiven varjosta. Saku otti päähän. Tämä on ennen kuulumattoman epäreilua. Se pyristeli ja pärski, mutta mikään ei auttanut. Kovat kivet painoivat sen pehmeää vatsaa kuin kurenliivit ja vesipisarat ilkkuivat sen kömpelöille ponnistuksille. Voi kuinka Sakua hävetti. Seuraavana aamuna sorsia syöttäessään lapset huomasivat, että poikuesta puuttui suurin sorsanpoika. He eivät nähneet kuistille asti, kuinka Saku venytteli ja voimisteli lämpöisessä rantavedessä. Pullasorsan aika oli sen kohdalta ohi.